Huomenta ystäväiset, olen nyt ensimmäistä kertaa Tallink Silja Baltic Princessin nuuska-osastolla aamusella. Näytetään tuon vähän hintoja, tuossa olisi graniitin pussiuskaa, niin kuin näette, niin tuossa olisi aika kova tarjous. Tosi hyvä, mutta mä en käytä pussinuskaa, niin minä joudun nyt tyytymään ilmeisesti tuon tähän lössiin, eli irtanuskaan. Siinä olisi hintoja. Sitten on tämmösiä, kuvataan sen näitä muitakin. Onhan tuo etäni kyllä, mitä varmaan otan, mutta että mitä täällä on. Toi on tuntematon mulle. Tuolla on groovi. Jotakin ainakin. Näkyykö tästä kuvasta? Joo. Sitten on Generalin White Portion, eli pussiluskaa tollasta. Joo. Starkki. Noin. Kuva pari etäliä. Tämmöstä on yksi. Sitten YouTuberin raiskausta, oli reippiä, rapee. Tossa. Mä nyt teille kuvailen, että missä me liikutaan. Nyt on siis maaliskuun 24. Että sen mukaan noin. Sitten täällä ollaan jalat vähän pettää, mutta General-osasto. Joo. Pussia. Noin. Jos tos generaali lössi. Toi on toi huovi tossa edessä enää. No tossa. Joo. Okei, no se oli generaali osa. Siitä on tää tuttu ja turvallinen perus ettari. Ettari kumpaas toi. Eli toi pussi ettari. Toi. Niin kuin nääkin. Ton verran. Ja irto ettäni, jota mä todennäköisesti otan myös mukaan. Joo. Siinä näin on. Enää mitään ihmeellistä valikoimat, mutta kyllä tässä perusjutut löytyy. Tossa on tää tarjous, joka nyt houkuttelee. Jos kerran hetkinen. Yksi purkki maksaa 4,50 lössi ettäni. Joo. Niin tässä on Kolme pakettia saa sataseen. Niin kuin yksi kaveri sanoikin tuolla yhdessä ryhmässä aikaisemmin. Niin tää on edelleen voimassa. Eli onks tää nyt se klubitarjous? Mulla on kyllä kortti siihenkin. Niin. Mut kuitenkin niin. Tossa säästää hyvin, jos tää on 4,51 rasia, niin tossa on toi 3x10. 9,90. Joo, mutta mä jatkan näillä. Että no okei. Homma etenee. Pääsee takaisin kohta hyttiin loikoilemaan.